Hei, tervetuloa kaikille munkin puolesta. Ja mä oon tosi iloinen ja liikuttunut siitä, että niinkin lyhyellä varoitusajalla kuin noin viikossa teitä on saatu tänne koko tämmönen jengi. Ja sitten vielä on iso kysymysmerkki se, että saa nähdä kuinka paljon ihmisiä kokoontuu tällä hetkellä, tänään, ehkä vähän myöhemmin eri puolilla Suomea. Me toivotaan, että tämä viesti täältä lähtee myös muualle Suomeen. Tämä jää Helsinki-keskeiseksi, vaan että myöhemmin sielläkin järjestetään mahdollisesti omanlaisia erityyppisiä mielenilmauksia. Ja mä haluaisin sanoa itse tässä markkinoinnin pienen palan siitä, niin kuin varmaan monille, niin me ollaan joutunut törmäämään näihin asioihin ollaan elämässämme. Ja siitä ipeydestä näistä vaikeista tilanteista syntyy sellainen halu lähteä toimimaan. Ja mulla ainakin ensimmäinen havahtuminen oli se viime syksyn taiteilijoiden ja apurahansaajien eläketurvalakiesityksen vesittyminen. Sitä oli valmisteltu pitkään. Tuntui, ilmassa oli semmoinen ajatus, että vihdoinkin meidän apurahansaajienkin eläkeasiat hoidetaan ja sitten se jätettiin hoitamatta. On tullut sosiaaliturvan väliinputoajia. Näiden ammattien harjoittaja voi nykyisin jäädä kokonaan ilman työttömyysetuutta sillä perusteella, että työvoimaviranomaiset rinnastavat hänet yrittäjään, joka työllistyy omassa työssään. Viranomaistulkinnan mukaan omassa työssään työllistyvä ei ole uskottavasti työmarkkinoiden käytettävissä, eikä hänelle siksi voida myöntää myöskään työttömyysetuutta, joka lain mukaan pitäisi kuulua jokaiselle työttömäksi joutuneelle Suomen kansalaiselle.